Tässä videossa Tuippi ja Vertti kisaavat toisiaan vastaan Branded-nimisessä lautapelissä, jossa on tarkoituksena tietää brändin nimi, perustamisvuosi ja maa. Ja vielä ekstrana brändiin liittyvä ekstra tietovisa kysymys. Pistäkää ihmeessä kanava tilaukseen, nimittäin sitten kun me saadaan 10 000 tilaajaa täyteen, niin joku meistä kolmesta hyppää laskuvarjohypyn lentokoneesta. Ja sitä sä et varmaan halua missata. Ensimmäinen logo on tämä. Ikinä nähnytkään. Ihan mysteeri. Sitten lunttaa mun taulaa. Et katso mitä mä pistän tänne. Se, joka pääsee vuosiluvussa lähemmäs, saa siitä pisteen. Okei. Joo. Oletteko te valmiina? Joo, mä oon valmis. Synnyin valmiina. Niin. NIYT nyti. Facebook USA 2005. Ja oikea vastaus on Facebook USA ja 2004. Damn! Mä ajattelin, että se saattaisi olla 4, mutta... Ei Vertti sai voinut tosi olla. lähellä. Mitä hittoa? 2004. Juu, kato kun ei se tullut suosituksi vasta sitten, kun Jaa. myöhemmin, mutta kyllä se on perustettu jo. Okei. Ja ekstra kysymys kuuluu. Kenen käyttöön Facebook alun perin suunniteltiin? A. Kalifornian osavaltion viranomaisten. B. Yliopisto-opiskelijoiden. C. Sairaanhoitajien. Vai D. Kauneus- ja meikkiteollisuuden? Oletteko valmiina? Kyllä. Voitte näyttää. B ja B. Oikea vastaus on B. Kyllä. Oi. Seuraava logo, varmasti molemmille teistä hyvinkin tuttu, ja se näyttää tältä. Näytä se nyt vielä. Joo. Jotenkin, eikö se ole ihan varma, että mikä se voisi olla? Se, on Se kaksi lukee vai- siinä pullossa se vuosi. Lukeeko? Lasipulloissa lukee se vuosi. Niin Ai. lukeekin, joo. Mä en edes Se on tiennyt. toi... Joo, kiitos. Ja kääntäkää NYT nyt. Coca-Cola. Molemmilla aika samanlaiset vastaukset. Oikea vastaus on Coca-Cola, USA ja vuosiluku 1892. Damn. Onko vielä lähempänä? Näyttäkää. No, Vertti. 1800. Vertti on lähempänä. Ja ekstra kyssäri. Kun Coca-Cola tuli markkinoille, mitkä sen pääraaka-aineet olivat? A. Kofeiini ja kinuskisiirappi. B. Kofeiini ja kokaiini. C. Yskän lääke ja vaahterasiirappi. Vai D. Kofeiini ja vanilja. Oletteko te valmiina? Kyllä. Joo. Mikä on teidän vastaus? Se... B. Ja oikea vastaus on B. Elikkä kofeiini ja kokaiini. Mä mietin, että onko se kokainijuoma ollut ennen kuin se oli yhtiö. Niin. Seuraava brändi pitäisi olla Tuipille aika tuttu. Ja pitäisi mennä kaikki oikein. Ja seuraava brändi on tämä. Sä sanoit, että sä oot nähnyt jonkun elokuvan tähän juttuun liittyen. Juu. Mutta mä oon nähnyt vaan sen Yle-arkiston jutun. Niin. Niin siitä mä koitan päätellä. Ja mitkä on teidän vastaukset? NYT nyt. McDonald's. Oikea vastaus oli McDonald's ja oikea maa on USA ja oikea vuosiluku 1955. 55. Mä ajattelin, että mä pistän 60, että sä olit lähempänä. Mä ajattelin, että se on ehkä 50-lukua, loppu 50-lukua, mutta mä en ollut aivan varma. No kun mä muistan, että siinä Ylen arkisto-ohjelmassa, jos mä muistan oikein, että se burgerit tuli Suomeen 60-luvulla, niin mä ajattelin, että siinä about kestää 10 vuotta, kun jotain tulee Suomeen. Niin. Ekstra kyssärinä on, mitä McDonald's alun perin myi? A. Hotdogeja, B. Pizzaa, C. Spagettia vai D. McDonald's on aina myynyt hampurilaisia? Ootteko te valmiina? Kyllä. Joo. Näyttäkää vastaus. Vastaus on A. A ja D. Ja oikea vastaus on A. Yes! Ja seuraava brändi on tällainen. Kovat on pohdiskelut. Niin on. Se alkoi sillä, että ne lähetti postissa niin kuin DVDitä. Se on alkanut tosi niin kuin aikaisin. Videovuokraustyylillä. Niin. Ja että ne on lähettänyt kotiin, että ei ole sillä että sun pitää hakea sieltä. Voitte näyttää vastaukset. Se meni Joo. hienosti. Netflix USA. Ja se on aivan oikein. Netflixi on vastaus ja oikea maa on USA. Ja oikea vuosiluku on 1997. Mitä? Teillä Mä on sama ajattelin- vuosi. Niin no. Meillä on sama vuosi. Joo, eli se alkoi tosi paljon aikaisemmin, että mä ajattelin, joo. Okei, koska molemmilla oli sama vuosiluku, niin kumpikaan ei saa vuosiluvusta pistettä. Minä saan pisteen siitä. Okei, ekstra kyssäri. Mikä oli Netflixin alkuperäinen liiketoimintamalli? A.
VHS-kasettien postimyynti, B. lyhytelokuvien tuotanto, C. DVD-levyjen postimyynti ja vuokraus, D. mainonta ja copywriting-palvelut. Jos täällä ei ole paskaa puhuttu, niin... Ei pitäisi olla vaikea. Niin mä mietin, että kumpikohan se on. Onko se VHS vai DVD? Kerro lisää mulle vuoden 97 DVDistä. Niin, mä ajattelin, että ollaanko me oltu vaan köyhiä vai miksi meillä on ollut pelkkiä VHS, kun mä oon ollut lapsi? Niinpä. Niin, no se on hyvä kysymys. Niin, kyllä DVDtä on ollut silloin jo. Niinpä, juu. Ja näyttäkää vastaus. A. Molemmilla A ja oikea vastaus on C. Se oli se. Elikkä DVD-levyjen postimyynti ja vuokraus. Nyt olisi Eikä pitänyt... silloin on ollut jo On niinku sitten DVD-leffoja. Varmaan 97. sitten. En mä tiedä, ehkä. Ehkä ne on ollut sitten niin high-techia. Me ollaan ollut vaan köyhiä. Tai sitten jälleen kerran mun teoria, että Suomeen tulee kaikki 10 vuotta myöhässä. Niin. Seuraava brändi on tällainen. Mulla oikeesti on sillä että mä oon maan kanssa niinku... Niin, Joo, en miettii. mäkään tiedä mikä maa tää on. Mä en ole ihan varma brändistäkään. Sitten vuosiluku. Juu, ei mitään hajua. Tää on joku Jeesuksen vanha. Pitää miettiä nyt maan historiaa. Ei voi mennä viihin. Naama on ihan musta. Oi voi mä osuin Oh tuohon. no, sotamaalaukset. Lähteekö se pois? Putsaa naamas. Sä esittelet mulle koko ajan sitä lautaa siinä. Älä kato mun vastauksia. Älä kato mun vastauksia. Sitten sä niinku käännät sitä vielä muuhun päin. Hei, et kato. Joo, nyt mä oon valmis. Kääntäkää vaan. Nyt on mielenkiintoiset vastaukset. Okei, ennen kuin käännätte pois, niin mä kerron oikeat. Oikea vastaus on Sony, Mitä? Japani ja 1946. 46 mä ajattelin. Voi hitto, mä ajattelin, että mä melkein pistin 45. Mutta mä ajattelin, että se on liian aikaisin. Mä luulin, että oli kellovalmistaja. Sitä mä nauroin, kun me puhuttiin PlayStationista. Niin. Seuraavaksi tuli Sony. Tuippi 0, Vertti 3. Sä olit lähellä, 1750. No mä luulin, että se on kellovalmistaja. Mä ajattelin, että se oli 1950, ai mä hävisin siitä vuodesta 1700. No mä luulin, että se on kellovalmistaja. Sillä mä olinkin, että tyyliin joku kreikkalainen, joku saakelin ensimmäinen aurinkokello on ollut Omegan Senään Sony valmistaja. teki kivi- ja keppi-pelikonsolin. Niin. Okei, no niin. Ja ekstra kysymys kuuluu, mikä oli Sonyn ensimmäinen sähköllä toimiva tuote? A. Riisikeitin, B. Radio, C. Tiskikone vai D. Jääkaappi? Ja kääntäkää. Ja oikea vastaus on A. Riisikeitin. Molemmilla väärin. Voi. Mä ajattelin, että toi oli se niin kuin selkein vastaus siihen, mutta Niin. se oli täysi arvaus. Ja seuraava logobrändi on tällainen. Jos tälleen hostina saan tähän puhua tähän väliin, niin itse en olisi tätä tiennyt. No niinpä tietysti, juu. Sen takia sen otikin, kun et tunnistanut. Vähän haastetta pitää olla. ei siellä logo. Ei löydy mistään tommosta. Ootte valmiina? Joo. Ja näyttäkää vastaukset. Se kalsarimerkki, eikö se ole joku Black Horse? Black Horse ja Rolex. Niin se oli se. Ehkä se oli. Black Horse joo näyttää ehkä. Siinä on hevonen. Ei siinä kyllä Ei siinä kyllä taida olla. Tiedä ainoa hevosia. Ei Rolexissa kun varmaan just. Ei siinä on se kruunu, mutta mullakin tuli Rolexi mieleen. Niin se oli jotenkin sen tyylinen se. Oikea vastaus. Mä en tiedä, onko kumpikaan teistä ikinä kuullutkaan tämmöisestä, mutta se on Burberry. Ai Burberry. Burberry. Kyllä se jotenkin tutun. Mä en ole ikinä kuullut itse Burberrystä. Valmistusmaa Iso-Britannia, eli Tuipille pisteet. Ja vuosiluku Italia. 1856. Mitä teillä on? Ai, 57. meni vuodella. Wow, aika kova. Ja ekstra kysymys kuuluu. Minkä nimisen kuuluisan vedenpitävän kankaan Thomas Burberry keksi vuonna 1879? Okei. A. Trenchdyne, B. Aguadine, C. Gabardine vai D. Berrydyne? Missä oli Gore-Tex? Ja mä veikkaan, että te molemmat laitoitte Aguadine, koska se liittyy veteen. Eikö? Tää. Näytä nyt. Trenchdyne. Mistä tulee Trenchdyne? Mä ajattelin kuin trench coat. Niin, trenchcoat. Niin kuin Se on niinku sade. niin, että se on jotain niinku intuittoihin. Aivan. Niin, ja siis se on se Totta. niinku semmonen trench coat on oikein semmonen sade Sadeviitta. ulkotakki. Niin. Eli molemmilla vastaus A. Juu. Mutta oikea vastaus on Aquadine. ei vaan C. Gabardine. Gabardine. Mitä ikinä se sitten tarkoittaa. Selvä. Seuraava brändi, varmasti meille monelle tuttu, oikein mahtava, Joo. raksuttaa.
Niin kuin se on niin tuttu, mutta ei tule nimeä. Ihan helppoa. Ja näyttäkää vastauksenne nyt. Haribo, Saksa, USA. Ja oikea vastaus on siis Haribo, eli molemmilla meni oikein. Ja valmistusmaa on Saksa, niin kuin Vertillä. Ja valmistusvuosi käsittämätöntä tai oikeastaan uskomatonta 1920. Verti lähetti taas yhdellä vuodella. Mä mietin eka 20, mutta mä pistin 21 jostain. Aika kovaa. Mut kyllä nyt tuhotaan tässä. Ja ekstra kysymys kuuluu. Haribon kuuluisan Goldbear nallekarkkien maut ovat erilaisia USAssa kuin Euroopassa. USAssa vihreät nallet maistuvat A. Vadelmalta, B. Mansikalta, C. Kaktukselta vai D. Viinirypäleiltä. NYT nyt. Molemmilla valitettavasti väärin. Oikea vastaus oli B. Mansikalta. Mitä hittoa? Mä ajattelin, että se saattaisi olla se, koska siinä ei ole mitään järkeä, että vihreä olisi mansikka. Jep, tämä. Seuraava onkin hyvin mielenkiintoinen ja se on tällainen. Joo. Me katsottiin sitä siinä laatikon. Me katsottiin laatikon kylästä, että tosta ei ole mitään hajua. Onko tutun näköinen edes? On. Tuossa on jotain tuttua, mutta mikä toi on? Ei tuu mitään. Se on joku ruotsalainen aivan varmasti. Pakko mennä jonnekin tonne hurreihin. Vai onko se? No mä pistän ton, koska mulle ei tuu mitään muuta. Kääntäkää vaan. Mölkky, viiva. Mä en sano. Mä ajattelin mölkky. Niin, mölkky. Oikea vastaus on mölkky. Vertille oikein. Mitä hittoa? Ja valmistusmaa Suomi. Oikein. Ja Voi hitto. vuosiluku 1998. 98. Yes. Ja ekstra kysymys kuuluu. Suomessa luotu mölkky on noussut suureen suosioon eräässä eurooppalaisessa maassa. Missä? A. Saksassa, B. Islannissa, vai C. Ranskassa, vai D. Italiassa? Ja vastaukset C ja B, ja oikea vastaus on... C. Vertti sai oikein. Ai. Mä pistin ensin Saksa, mut sit Mä ajattelin, että se on joko Italia tai Ranska. Mä en tiedä, mulla on jossain mun päänkolkassa on, että mä oon kuullut, että mölkky on jossain muuallakin suosittu. Aika erikoinen kuuluminen. No En ole ikinä on kuullut. kyllä ikinä kuullutkaan. Niin. Seuraava brändi näyttää tältä. Se on aika lyhyt sana. Katsoo tuota ympyrää. Se on hirveän iso ympyrä, siihen ei mahdu hirveästi sitä sanaa. Aika fiksua. Joo, mä oon valmis. Et ole. Oonpas. Et ole. Mulla on kaikki väärin, mutta mä oon valmis. Viiva. Nopea koe tehdä, kun ei täytä mitään. Niin on. Näyttäkää teidän vastaukset ennen kuin mä kerron. Litte. Mä en tiedä. Mitäkää siinä? Okei, ennen kuin mä kerron tämän vastauksen, tai no voimme sanoa, että kumminkaan tiedä. Kyseessä on Mattel. Mattel. Sinne mahtuu L vielä tonne taakse. Mutta sä sanoit, että se on puolet siitä, ja se on puolet. Mattel on myynyt yli 1 miljardi Barbie-nukkea, josta on tullut yrityksen suurin ja tuottavin tuotesarja. Ja oikea maa on USA. Joo. Ja valmistusvuosi 1945, eli Tuipille siitä piste. Yes. Me ollaan itse asiassa kaikki me nähty Barbie-elokuva, ja ekstra kyssärin pystyy ehkä jopa sieltä sitten hakemaan. Mikä on Barbien koko nimi? A. Barbara Millicent Roberts, B. Brenda Joan Williams, C. Barbara Janet Turner vai D. Barbara Abigail Jones? Mitä siellä miesten nimiä välisää? Oletteko te valmiina? Kyllä. No niin, kääntäkää. A ja C. Ja oikea vastaus on A. Oi! Vertille piste. Viimeinen brändi on tässä. Onko tunnistettavissa vai ei? Se on tuttu. Tekis mieli sanoa asioita, mutta mä annan sulle vinkkejä. Niin. Ei kun mitä hittoa, sehän on toi. No niin, sieltä Mikä? Sä kerro mullekin. Siis sehän on toi. Joo. Kyllä. Herranen aika, mennäisi mennä beittiin. Ja jos olette valmiina, niin kääntäkää vaan. Okei, erikoiset vastaukset. Ai. Oikea vastaus on Louis Vuitton. Ai. Ja oikea maa on Ranska. Meni sitten. Ja vuosiluku 1854. Oliko sulla suurempi? Oli. Mä olin lähempänä. Ehkä 1. Vertille 1. Elikkä ollut Wikipedia. vaatelaukku, mikä Louis Vuitton, eikö se joku laukkusydämi oo? Eikö se joku muotitalo? Muotijuttuhan tää vissiin on sitten. Mä menin pistää Wilson ensimmäinen, mä luulen, että on tennisbrändi. Ja ekstra kysymys kuuluu, kenelle Alma-laukku, nykyään yksi Louis Vuittonin suosituimmista, alun perin suunniteltiin?
Almalau. A. Audrey Hepburnille. Joo. B. Coco Chanelille. C. Greta Garbolle. Vai D. Shirley Templelle. Tuttuja nimiä kaikki, siis ihan Niin. lähipiiriä. Joo, ihan siis täysin tuttua porukkaa. Käydään aina joulusin kylässä. 1, 2, 3. Eihän turha edes miettiä. Teillä on 25% todennäköisyys osua oikein. Ootte sitten valmiina? En vielä. Ei nyt taiteella siellä. Ja käännä vaan. C ja B. Oikea vastaus oli B. Yes! Elikkä Tuipille piste. Kyllä mä sanoin, että kyllä mä serkkuni tunne. Tuippi sai 16 pistettä. Ja Vertti sai 24 pistettä. Ai, viety. Ja tiedättekö muuten mitä? No. Yli 60% meidän kanavan katsojista ei ole tilannut tätä kanavaa. Joten nyt pistäkää tilaten, koska jos me saadaan 20 000 tilaajaa täyteen ensi kesään mennessä ainakin olisi hyvä, koska sitten joku meistä hyppää laskuvarjohypyn lentokoneesta. Se on. Toimii. Minä se en ole. Joten tilatkaa kanava, niin näette, kun joku hyppää tandemhypyn lentokoneesta.